terve. Se, mitä te nyt näette, on ihan ehtaa ja autenttista VHS-kuvaa. Kyllä. Otin tämän VHS-kameran esille ja päätin tehdä tämmöisiä pikkutestejä nyt tämän ja valotuksia näiden kanssa, kun tuossa kesällä ajateltiin vilimata sitten tämmöinen kuvaa, pätkä ja nimenomaan tällä VHS-kameralla, että saadaan autenttista VHS-kuvaa. Eli ei tarvitsisi alkaa väärentelemään. Ja tuosta väärentelystä tulikin mieleen, että kaikki ne väärennökset, ne fake mitkä laitetaan digitaalikuva päälle, niin ne kaverit, jotka on tehnyt ne väärennykset, ne ei ole edes elänyt VHS-aikana. Ne on nähnyt jonkun rupisen VHS-nauha, jossa on magneettinauhat mennyt jo ihan littiin ja se aiheuttaa kaikkia häiriöitä ja sillä Mutta tämmöinen pikainen koe ja pikainen näyte ja tuota, lisää VHS-materiaalia sitten kesällä tai loppukesästä tai syksyllä, mutta se on siihen asti moro.